Täksi Ismo. Ei, nyt sä käsitit ihan väärin. Maailma on pullolla. Perunamuusia ja Pervoja. Saatikka sitten rähmäkäpäliä. No juu. Ja nimenomaan. Ja tässä astut apuun. Sinä. Hei, anteeksi siellä hyllyn luona. Tämä kysymys, se saattaa kuulostaa hieman oudolta, mutta onnistuisikohan teiltä esimerkiksi Sängyssä. Ei. Kaikille ihmisille ei ole Herkkua. Kai se on. Taskaa. Tämä ohjelma, tämä on suorastaan Luumukiisseliä. siis viidepaketissa. Paketti hiivaa. Tai voisihan se tietysti vähentää. Sokeria 6 kiloa. Aivan. No ei tietenkään. Ja sen takia mä haluankin, että sä puhut tälle vielä tänään. Ei kiitos. No ehtis kai tuon myöhemmin. Aivan. Ei kun hitto. Varastetaan välittömästi. Sen takia mä haluan myydä sen tälle mahdollisimman pian. Tästä nyt olisi. Ootte te ennen käyttänyt tällaista? Joo. Joo, oon mäkin pitänyt tuollaista kädessä, mutta siitä on kyllä jokunen vuosi aikaa. Ei kun hitto. Ja sitten nostat tämän läpän tähän näin. Mitä? Nohan sitä kuvaa paljon helpompi katsoa tästä kuin vaikka luupista. Ai jaha. On nää kehittyneitä. Milläs vuosikymmenellä te olette viimeksi oikein kuvannut? Me ei voida kertoa sitä vielä. Asiakkaatkin lähtee täältä pois, kun sä riehut noin. Okei. No sen verran mä voin paljastaa, että sä tuut vielä. Kilisee niin, ettei ajatuksiaan kuule. Jep, aika on rahaa ja sen tulohan voi estää. No niin, nyt käy. Katos. Mä olen Perunamuusi. Ismo ja tänään mä näytän teille kuinka Petihommat pelittää. Ihan syyttä. tässä mulla on ihan tavallinen. Itse herra taloyhtiön hallituksen puheenjohtaja Mopi Varressa. Ja ihan vaan tiedoksi. Mä oon menossa tapaamaan tätä uunituoretta vastaleivottua pullaa. Siis käsi. Ja tässä on... Seksi Seppo. Nyt me upotetaan tää Seksi Seppo. tänne ämpäriin, pyöritellään sitä ja puristellaan niin, että Turpa. löytyy ja ilmakuplat alkavat Panna. veden pintaan. Voi helvetti. Mitä ihmettä tätä oikein puhutte? Tää peräkamerin poikien musavideo vai? Niin. Ja hyvä tullo. Mullekin olisi alkamassa yksi kellari siivu. No, sä sait siitä just vapautuksen Kengänkuva persuksiin. Ai vai teette sitten oikein jotain taidetta tässä? Nyt sä pakkaat sun kamasia heti. Otetaanko uudestaan? Ismo osa 1, Otto 2. Ei. Enhän mä nyt tosissani. Mä huomasin, että sä teit vaikutuksen siihen. On tää vähän noloa. Toivottavasti Maarit ei ole huomannut, että me tullaan myöhässä. Meillä on hyvä. Perse. Tuolla. Ai perse. Terve, P.A. Vieläkö muistat? Mehu Maija. Niin tietysti. Romantiikka Seppo. Mitä helkkaria? Se ei ollut mun viskit viimeksi, kun nähtiin. Miten helkkarissa tämmönen voi olla edes mahdollista? Tässä on Ismo Laitela. Ai sä oot sinä. Ismolla olisi sulle ihan loistava ohjelma. Tää vaan huono aika sellaisiin keskusteluihin. Ei menisi kuin 10 minuuttia. Uskon mua. Siis 209. Aikaan mä nyt sulle rupeisin Paskaa. ideaa tarjoamaan, sen verran kova tekijä sä oot näillä markkinoilla. Hyvä on, mut vaan 10 minuuttia. Hei, 209. No, mitäs sanot? Joo, olihan se aika. Tällä ohjelmalla, tällä voisi olla... Taistelusuunnitelma myöhemminkin. Niin, Ismo tarkoittaa, että pieni mun kivasti annosteltuna on aina paikallaan. Onhan tossa jonkinlaista potentiaalia, mutta valitettavasti mikään kanava ei osta sitä. No, hyvä on. Mä olisin valmis harkitsemaan, mikäli tässä ohjelmassa esiintyisit siinä. Helvetti. Sevni.